5. Me tehdään nyt kysymysvideo. Meille tuli äsken vähän aikaa sitten kysymyksiä. Niin koska me ollaan nyt tässä Kiran kanssa vähän aikaa yhdessä, niin me otettiin sitten kuvata ne, koska ei muutakaan nyt keksitty eikä mihinkään haasteeseen isompaa aikaa. Se kuulosti joltain säätyypiltä. 165. 164,5. Aamulla. Ehkä 2 tuntia sitten. 1 tuntia sitten aamupalan aikaan. Ehkä tunti sitten. Äsken. Mä en muista milloin mä löin sua. Varmaan silloin kun oli vielä koulu. Joo. Nyt. All the time. Ei oo hetki kun meinaa orkkasi. Mä en voi ikinä mennä mun lentokoneella. Pari vuotta sitten. Miltä vähän äkkilasku tuntuu? Onko se ihan samanlainen kuin normi laskeutuminen vai onko se erilainen? Se on nopeampi lasku. Niin äkkilasku. Se äkkiä laskee. Mehän ei juoda, koska me ollaan alaikäisiä. Joo, me ei juoda. Täällä on hyvä sää. Puolipilvistä. Aurinko paistaa. Lämmin. Hyvin lämmin, pärjää pitkä heasella. Aurinko taas. Voi voi. That's all. That's all. Nytkin mitä? Tällaista on vettä. Eikö sitä? Sattaa. Voi perseen. Mutta me saadaan nyt mäkkiruokaa, kun äiti tuli. Eipä mennä syömään.